No niin, terve. Osa 2 on lähdössä nytte. Mä olen matkalla tonne Kajaanin torille kyselemään. Toivottavasti sieltä löytyy tykyasiantuntijoita. Kohta selviää. No niin, terve. Täällä ollaan Kajaanin torilla ja okei, onnenpotku kävi. Löysin yhden ihmisen, joka on ollut tykypäivillä. Eli on siis jotain päiviä. Okei. No niin. Terve. Moi. Haluatko kertoa mulle, että mikä on tyky? Työn hyvinvointia ja sitä semmoista työssä jaksamista, työkaveritten kanssa yhteen hiileen puhaltamista, tai haetaan sillä tykypäivällä sitä. Okei. Mikäs on sitten mikä on tyhy? Aivan. Joo. Mä lähtisin sitä samaa sanomaan tossa. No, sä sanoit äsken tossa, että sä oot ollut tykypäivillä, niin mitä siellä sitten niinku oikeesti niinku tehtiin? Me oltiin kuule semmosessa escape roomissa. Escape room? Ootko kuullut? Joo, kyllä kuulostaa. Joo. Eli yrititte työporukan kanssa päästä pakoon? Kyllä. Mun mielestä siinä niinku nykyisinhän joudutaan työssä kuin työssä, niin tekemään tiimissä hommia, että tietysti jos sä oot yksin puurtaja, niin sulla ei oo tiimiä, mutta että suurimmassa osassa työpaikassa, niin mun mielestä sitten tämmöisillä päivillä niin kannattaa hakea sitä, että sä teet niin kun jossakin muussa ympäristössä kuin työssä sitä tiimityötä. Okei. Oliko tää se hyöty, mitä sä ajattelit tästä tykypäivästä? Että joo, kyllä. Ja sit se, että sä oot työkaveritten kanssa muualla kuin työpaikalla. Joo. Niin sä näet vähän erilaisia puolia ja oot vähän rennommin sitten työkaveritten kanssa. Kyllä se on niin kuin se kaiken A ja O. Sä jäljit siellä töissä, niin sä tulet hyvin työkaveritten kanssa toimeen. Joo. No meillä Pandolla tosiaan ei oo näitä tykypäiviä ollut, että tää on ihan Et yksin mennään ja koko ajan ollaan töissä, mikä on ihan hirveän kivaa olla koko ajan töissä. Että ei oo tarvinnut tällaisia niin kuin erinäisiä niin kuin hyvinvointijuttuja, koska voi vaan niin hyvin koko ajan. Mutta jos meillä Pandoilla olisi tykypäivä, niin olisiko joku niinku, mitä sä miksi mulle ehdottaisit? Miten mä voisin niinku, jotenkin joku aktiviteetti, mitä mä voisin niinku yksin tehdä, mikä niinku lisäisi tätä, mitä sä niinku, mistä sä puhut, niin joku semmonen. Niin sulle mikä työkavereita. No on mulla periaatteessa joo, mutta joo, meitä on aika monta pandaa. Mm. Pandaa kyllä, että on ne työkavereita ja ne on myös paljon muuta samaan aikaan. Kyllä. No sitten vähän niin kuin kilpaillaan samoista töistä ja sitten niin kuin kuitenkin puhalletaan yhteen hiileen mutta kaikki me rakastetaan työtä. Mä kuulen lähtisin liikkumaan. Sillä lailla, että kun syke nousee ja hiki virtaa, koska se rentouttaa ja se auttaa stressihallintaa. Joo, se täytyy kyllä sanoa, että mä huomaan, että mulla on syke aika korkealla koko ajan, että se ei niin kuin lakkaa missään, vai se ei niin kuin tasoitu. No silloin se on mennyt yli ja mun mielestä se liikunta. Joo. Se auttaa stressiä. Olisiko joku tietty liikuntamuoto, mitä voisi kokeilla? No tietysti riippuu, mitä sä oot tehnyt aikaisemmin, että sitten taas mä oon tehnyt kaikkea. Kaikkea. Joo. Että jos sitä fyysistä kuntoa jo on, niin no mut sitten lähtisin ehkä kuitenkin mikä olisi semmonen liikunta, mikä olisi hauskaa ja se olisi kuitenkin fyysistä ja siinä mielessä niin kuin erilaista uutta, että se niin kuin rentouttaisi. Miten olisi vaikka lähtisi melomaan tonne jonnekin? Melomaan? No niin, pandan tykyaktiviteetti, melominen. Ja hei, nyt ollaan ihan hirveästi päästy eteenpäin tässä niin kuin tyhy ja tyky. Että tyky vaan. Kiitos hei, kyllä, paljon. Kiitti. No niin. Moi. Terve.